Tiedätkö, sähän oot huono tässä. Tiedätkös, viimeksi kun tarkistin, olin vittu narri! En pakotaiteilija! Minä haluan vain kotiin. Haluut sä, että päästään sut ulos? Kyllä. Oliko sillä veitsi koko tämän ajan? Lopeta tuo perseily, kun teen työtä. Bingo! Mitä nyt sitten, Nero? Näet sä ton kaukkarin? Eli voisin menyttää itseni tonne alas? Ei! Mulla on parempi idea. Pidä se alhaalla, ammun kasipalloa, oma hää! Mitä täällä tapahtuu? Turva tokkaan, voi paska! No, se ei toimi. Elvistelijä! Mitä vittua? Napatkaa heidät! Anna tulla! Tämä myös toimii! Jumalauta! Vittu! Mitä vittua, Fitz? Kuinka joku on niin joustava ja näin hyödytön tässä taistelussa? Olen esiintyjä! Laulan, tanssin, painostan tuotetta tän itse käytä! En tee vaaraa! Kiva tietää, että oot edelleen iso sirkus, vittu! Antais sille comebackin, mutta se on vain paska, mitä sinä ajattelet! Oot aina välittänyt siitä, mitä ajattelin! Sen jälkeen, mitä teit minulle! En tehnyt mitään! Se oli onnettomuus! Onnettomuus? Oletko tosissasi? Sinä olet aina tarvinnut sen minulle, koska ihmiset pitävät minusta enemmän. Halusit minun menemään, koska olit kateellinen. Haluan vain valokeilan. Katsoin sinua, luulin, että olet paras ystäväni. Pilasit elämäni. Ja sitten jätit minut. Menetit niin paljon sinun takiasi. Ja sinä olet paskan itsekäs, ette edes välittänyt. Kyllä mä välitin. Se olikin vain vahinko. Se oli. Okei, oot oikeassa. Kaikki oli mun syytä. Okei, mun olisi pitänyt tehdä enemmän auttaakseni. Mä vain yritin! Oli niin paljon happeningia menossa. Mä yritin vain saada apua, Fizz. Mä vain... Se oli silti mun syytäni. Hienoa, että voit myöntää sen. Haluatko mitallin? Mä oon niin pahoillani, Fizz. Mä oon tosi pahoillani, että loukkaannuisi niin. Oon pahoillani, että menetit. Ja mä tiedän, etten voi koskaan korjata sitä. Mutta sulla ei ole aavistustakaan, että kenet menetin tuossa tulessa. Tarkoitan, että se kaikki on mun syytäni. Mäkin vihasin itseäni. Tarkoitan, että mä vihan paskaa! Joten, miksi te yritän kertoa mille mitään tästä? Tää tulla katsomaan minua! Jopa kerran ois ollut hyvää! Yritin! Sä olit kaikki mitä mulla oli jäljellä, mutta sano mulle, ettet halunnut nähdä mua! En koskaan kertonut heille sitä! Paskaa! Etkö muka? Ei! Ja kukaan ei kertonut mille, että tulit! Ristus keppula! Yritän saada vittu tunteellista hetkeä täällä!